Thaalerin 2326. Aikaisempaa katsottu pikaisesti tätä, mutta se oli silloin ollut hetken pätkää vasta maassa, niin oli kokemus aika pientä. Nyt kun tämän kanssa on leikitty ja tätä on koeajatettu ihmisillä, niin nyt on palautetta. Hieno keksintä. 2326S. Hydraulinen nostovoima 1500 kiloa tästä kiinnikkeestä. Trukkipiikeillä se on se 1100. Suurin pyörtein virallinen. Lisähydrauliikka. Sitä tää puskee 42 litraa. Eli riittää kaikkiin mitä sillä pitää käyttää. Siinä on vakiona vakaaja. Nyt ollaan eurokiinnikkeessä ja hydraulisella työvälinekiinnikkeen lukolla. Eli tää Thaalerissa aina vakiona. Oma paino 1560 kiloa. Istutaan takarungossa, kiertyvä keskinivel, valmistettu raudasta. Räsvänipat on tuotu tällä, ettei tarvitse kontata. Säädettävä ratti. Ylivoimaisesti markkinoiden paras huollettavuus. Jonkin verran kertynyt näistä kokemusta, mutta tää on kyllä ihan omaa luokkaa. 25 heppäinen Janmarin kolmemukinen pata. Iso lauhdutin takana. Kaikki huoltokohteet tulee aika kivasti. Letkut näkyy kahdesta pätkästä. Jos ja kun niitä alkaa menee poikki, niin ei tarvitse vaihtaa koko pätkää, eli puolet riittää. Tosiaan huollettavuus omaa luokkaansa. Ei tarvittu akkuparakonet, ei mitään. Saatiin luukku auki. Lisäpainopuskuri, 50 millinen kuula. Mitähän moottorityökoneella ei minkään värissä saa vetää tieliikenteessä, vaan suljetulla alueella. Paitsi jos siellä on koneen voitelu ja polttoaineita mukana. Tämä on asia, mistä me ihmisten kanssa käydään läpi, mutta käytännössä vetokoukku tämmöiseen, kun sanotaan peräkärry mihin multaan, niin se on aina laitoyhdistelmä ja vakuutus ei korvaa mitään, jos käy vahinko. Niin kauan kuin ei käy vahinkoa, niin ei haittaa. Saksassa valmistettu tämäkin keksintö alusta loppuun Pollingissa, tuossa Bayerin kyljessä. Suunnanvaihto soikkaris, ees taas kellunta vakiona. Kunnon LED-valot vakiona. Tosiaan näissä niin säädettävä ohjauspyörä. Saa kuski vähän paremman asennon. Uskomattoman ketterä kone kokoonsa nähden. Kääntyy 55 astetta, mikä on todella paljon. Ei ole muoviosia paljon laitettu. Ihan rautaa. Kunnon vakaaja. Karkastut tapit, ei tarvitse ihan joka huollossa laittaa. Ei muuta kuin tutustua ja koemaan. Näitä on Suomeen myyty. No itse asiassa Suomessa useampikin kone, mikä tuossa yllätti, niin oli se, että ne mitä me on saatu menemään, niin niiden lisäksi ihmiset on tuonut näitä aikanaan itse. Ja on tuolla messuilla törmätty ihmisiä, millä on ollut useampikin tämmönen. Ja on niinku todella tyytyväisiä. Nyt tietysti iloisia, kun on Suomessa maahantuonti, niin helpottaa kummasti elämää.